Why not play the spy game? Oh, yeah, but rush to the safe zone. You got gas close ready. Heads up, mate. Cash drop inbound. Secure the cargo. Vittu Krampus, mä kärkäsin jo unohtaa. Tässä on äijä. Okei, okay, missä merkka? Toisi. Okei, okay, se oli vähän ilman. Ja. No voi vittu. Miten tuli yllätyksenä taas, että se olin minä? Sinisen ketä sä hoitelet? Alo. Paljon se on niinku Krampus defeated siitä, no niin, tuli noin hyvä. Okei, tuolta tulee äijä. Ei, ne liitää, ne liitää. Tos, joo. Kaks äijää. Hyvä, sait downi vai? Hyvä. Pitääks ostaa, ostaaks mä yhden UAV vielä? Yks sä et saa, tai saa, että saa mitä vaan. Mistä maksaa noin paljon? Mä sain ne, okei, okay, hyvä. Ne pomppi sinne alaspäin. Mä sain downattu yhden. Aa. Sain sinne downattu tosiaan yhden. Tossa on yks. Sinne lähtee Recession. Pääseks tänne? Menee yli jo. Oho! Jumas kuikkeli. Okei, okay, siellä on vitu hyvä spotti. Oranssi. Tasan. Tarkka. Se on siinä puskas, puskas. Stannan. Hyvä. Se on toinen. Missä? Jossain. Jop. Tuolla. Tuolla on yks. Tos. Tarkka. Oi, oi, oi! Siputti takaa. Siputti... vittu. Jostain täällä. Vittu, mä pystyn merkkoon. Siis sieltä, mihin sä tapoit silloin Precisionilla. Jostain tuolta. Ei, tuolta. Jossain siinä ihan oikealla, ylhäällä. Nyt oo tosi varovainen kämpi vaan. Kolme tiimi, neljä playeria. Voit vetää gasplate tarvittaessa. Yksi tiimi tulee tuolta noin. Ihan kun se olisi kyllä ampunut mun mielestä täältä, kun se toinen porukka. Ois pitänyt katsoa kilkäämistä perkele, mä oon tyhmä. Ja on sit ainakin yksi nipu. Saat alueella, ne ei saa suojaa alueella, nyt vaan kämpit. Oikealla. Hyvä. Gas is moving. Vasemmalla. Sieltä tulee. Hyvä. Kyllä. Kyllä. Hyvä make. Jumalauta. Pitää varmaan korkkaa kaljaa kohta. Hirveä hiki taas. Hiki valuu tuolla. Niin. 9 killiä ja